Mikä sai teidät osallistumaan elämälapsen konserttiin? Hyvä tarkoitus. Että niin kuin Juha kertoi, että ennen mistä hyvää tekee kuin pahaa. Tämä on hyvä osoitus siihen tai hyvä juttu tehdä hyvää. Oletteko ennen osallistunut mihinkään hyvää tekeväisyystapahtumiin? Elämä lapselle ja monen muu. Mikä on fiilikset ennen esiintymistä? Jännittää. Ensimmäinen kunnon esiintyminen Juhan kanssa, niin kyllä jännittää. Joo. Onko teillä mitään niin kuin elämäohjeita antaa Merilapin nuorille? Ei liikaa suklaata. Miettää nyt jatkuin. Toteuttakaa unelmianne.